Jukka Kivio ja viime viikonloppuna klassikkia vastaan uran ensimmäinen hattutemppu syntyi siinä. Myös näitä, jotka pelaavat debyyttikauttaan liigassa. Hänkin on sinulle tuttu mies aikaisemmilta kausilta. Kyllä vaan, Tuukan kanssa tuolta kakkosdivarista aikana aloiteltiin. Ja sitten divariakin hieman siinä taustalla. Ja Tuukka on tehnyt kyllä itse hienosti töitä koko ajan. Ja erittäin hyvä maalintekopaikka sitten eräviikingillä. Siinä pääsee useammankin kerran Samuli Hulkkonen yrittämään maalin edestä. Mutta Ville Mestari ottaa sitten taas puolestaan erittäin hyvät torjunnat. Vaikka tarkasti lähtee nyt oikeaan laitaan ja sieltä pääsee lopulta Hirsikorppu pallon kanssa tulemaan, mutta menettää se ja siitä tulee Eero Nuutisen laukaisupaikka. Hyvin kuitenkin Ville Mestari on hereillä tilanteessa ja saa pallon napattua itselleen. Blomqvist, Niko Kvist tulee päälle. Blomqvist tulee kuitenkin taitavasti itse maaliin. Ja Roni Laasonen tarjoilee sinne loistopaikan ja kyllä nyt tänne ainakin selostamon näytti, että tuo Kapasen laukaus olisi maalissa ollut. Kyllä se vähän siltä haastaa, että pallo oli selvästi jo viiva yli. Siinä ilmeisesti tuomaristolta menee tämä tilanne ohi. Kvist tavoittelee keskustelun Hirsikorpen kova syöttö ja se pääsee jälleen Ervi katkomaan Kukkolaa. Moilanen takaisin maali eteen Kukkolalle, mutta niin vain on Mestari jälleen välissä tässäkin tilanteessa. Kukkola pääsi aivan avopaikasta täräyttämään laukauksensa, mutta Ville Mestarin logon taisi pysähtyä. Tärkeä nimenomaan oman pään kannalta tämä Tiiran paluu. Katsotaan sitten, mitä tässä syntyy. Rantala hakee hieman vaikeaa ratkaisua siinä keskustaan. Joo, kyllä tässä nyt alkaa taas itseään vähän toistaa näissä kommenteissa. Ollut sen hyökkäjien hyökkäyspään ratkaisut. Tiira puolestaan laittaa sitten tämmöisen kokeilumielisen laukauksen kohti se taka-alakulma. Ja sehän uppoaa Santtu Strandbergin selän taakse. 14.44 kellossa ja Ols siirtyy todellakin, voi sanoa, että yllättäen johtoon. Jos eivät hyökkäjät halua ratkaista oikein, niin siitä pallo tiin päälle ja kiva putti alakulman. Käy se näinkin. Myös tämä Olsin kakkos Vitja oli varsin kuitenkin hyvin pelillä siinä muutamia vaarallisia paikkoja syntyi. Laasonen pääsee nyt sitten nokikkaan Mestarin kanssa. Hieman pallo karkaa siinä, mutta Mestari saa kuin saakin jalkansa väliin vielä siihen sivuun vientiin. Hyvin tunteella käyvä pelaaja siinä mielessä varmasti alkaa jossain vaiheessa V-käyräkin nousemaan, jos ei tulossa tule. Lindholm ampuu etukulmasta, menee ohi. Veli-Pekka Turula kentän maali eteen ja siitä syntyy sitten erään Vikingin tasoitusajassa. 24.09. Roni Laasonen on kärppänä maali edessä. Pääsee vapaalta tontilta sitten tämän palupallon ujuttamaan Mestarin selän taakse. Joo, siinä oli Turulalta hieno havainnointi tuonne laitaan mennessä ja hän näki sieltä, että Laasonen vaanii maali eessä. Juselius hyppää sinne ja Lindholm hyppää sinne ja yritti vähän sekoittaa pakkaa. Kiipeli saanut pallon ja siinä napauttaa erittäin tyylikkään laukauksen etuyläkulmasta sisään ja näin. Ols nyt siirtyy jälleen voi sanoa varkaan johtoon, koska ei tuo ylivoima päästä missään vaiheessa oikein rullaamaan Olsilla, mutta heti kun yksi paikka tuli, niin Kiipeli nyt käytti sen hyväksi. No joo, siinä taisi Kapasella mailla eksyä tuonne lattialle ja nyt nähtiin vanhaa kunnon Tatu Kiipeli ja hieno maltillinen haasto siihen. Siinä Ols pelaajat välissä. Juselius nyt toiselle puolelle Kukkolalle. Kukkolalla on laukauspaikka ja käyttää sen, mutta hyvin on Mestari hereillä tässä. Nyt osuu Kukkola jo maskiin. Liekkö seuraava veto sitten menisi. Kvistia tavoittelee, mutta ei osu. Eräviikingit hyökkää tähän. Wikstedt lähtee nyt nostamaan vastahyökkäyksen paikka. Wikstedt tarjoilee vielä toisen puolelle. Iäs ei pääse laukaan, mutta Tatu Kiipeli laukoo ja on siirtyy 3-1 johtoon. Mahtavaa malttia siinä. Nähtiin syötön muodossa Eetu Jääkseltä ja Maltto vielä katsoa sen siihen Kiipelille loistopaikka. Erinomainen hyökkäys, nopea rytmitys sieltä. Vianeri laittaa nopean pallon eteenpäin ja Wikstedt väkisellä ottaa tilat pois. Löytää tuolta vielä Jääksen, joka malttaa ihan viime hetkellä syöttää ja ei Strandbergkään enää voi tulla mitään. Nyt ottaa sitten Juselius puhtaasti pallon pois ja Eräviikin avautuu tästä vasta hyökkäys. Laasonen räkälee rystyllä vielä toiselle puolelle Turulalle, mutta näin ei osu vanhaa seuransa vastaan Veli-Pekka Turulla tässä, vaan jälleen on Ville Mestarilta aivan loistava torjunta. Mestarilla kahden erän jälkeen niin torjuntoja oli jo 17 kasassa, kun Strandbergillä oli 6, joten se kertoo hyvin paljon pelin kuvasta. Miten tässä 40 minuuttia mentiin, 44 minuuttia juuri täynnä, 3-1 johdossa kuitenkin Olsin etumatkalla ollaan. Niin, aina tilastot eivät kerro koko totuutta, että tuohon kun lisätään vielä nuo ohimenneet laukaukset, niin siinä alkaa olla jo 30. paikan poikasta. Sitten ja tulee Laksin laukaus ja nyt uppoaa sitten Erävikingin ykkösketjultakin. Mika Laks virittää kantiin ja se uppoaa lopulta sitten. Mestari saa vielä varusteita väliin, mutta niin tarkkailuja on laukaus lopulta, että se verkko asti painuu ja 3-2 kaventaa nyt Erävikingit. Niin, kyllähän tämä ihan odotettua oli, että jossain vaiheessa se ketsuppipullo aukeaa sieltä ja Juselius
Kapanen. Laks. Takatolpalta löytää loistavalla jakelulla Mika Moilasen. Ja siitä ei enää Moilanenkaan erehdy. Lukemat ovat 3-3. Joo. Tätä Ols nyt on tässä vähän niin kuin kerjännyt ja eivät ole pysynyt pallossa pysymään. Ja jälleen tämä Ervi ykköskenttä pääsee näyttämään parasta osaamistaan. Näin lukemat 3-3 ajassa 47-54. Nyt sitten, mitä puolestaan Ols reagoi tähän, kun ei ole mitään johtoa, mitä puolustaa? Se on hyvä kysymys. Pystyvätkö he tuomaan mitään uutta tähän omaan pelaamiseen? Vai onko tässä semmoinen, mikä... Kivioja ja kyllä sen verran tuovat, että on siinä heti kuittaa seuraavassa vaihdossa. Tuukko Kivioja lähettää palloa maalille ja Mika Hirsikorpi näyttää saavaa siinä vielä Mailansen väliin. Maalin edessä. Joo, siitä nähtiin hieno hyökkäys ja mukava nähdä Hirsikorven onnistuminen tuosta maalin edestä. Hieno ohjaus aivan sinne maalin kattoon. Ja... Nyt sitten kuitenkin Kukkola voittaa tämän pallon ja aika varmuudella hoitaa yleensä nämä tilanteet omille. Laks lähtee nostamaan. Toisella laidalla löytyy mukaan Juselius ja sieltä tulee paikka Moilaselle, mutta ylärimaan osuu. Lähellä käydään jo. Erittäin lähellä on siinä neljännen tasoitus Erviltä, mutta Moilasen ei onnistu sitä iskemään. Seuraava paikka tulee ja loistava torjunta onkin Ville Mestarilta, mutta ei varmaan Jani Kukkolakaan enää usko, että mestari tuon nappaa niin, kiinni. Niin, juuri oli sanomasta arvoitta, kun kuka sillä maalia on yrittämässä. Janne Salonen sitten puolestaan tuo itse pallon nyt alueelle. Lähettää laukauksia ja se jää pomppimaan sinne mestarin maalle, mutta mestari hoitaa sen lopulta jalkasaksilla tuonne haltuunsa. Kukkolalle viimeistä minuuttia viedään ja aivan puoli minuuttia on näin kohta pelikellossa, kun Ville mestari nappaa tämä maali ja se pomppinen pallo itselle. Heikko heitto kuitenkin siitä heti pelin jatkoksi, mutta ottaa sitten taas erittäin hyvä torjuna tuohon. Äskeisen suorituksen perään Jonathan Lindholm pääsee laukumaan.